Tervetuloa taas Stara TV:n pariin. Tällä kertaa ollaan Plevnassa Tampereella ja meillä on se mieletön remppa-elokuva just katsottuna. Meillä on haastattelussa ohjaaja Taneli Mustonen. Morjesta! Moro, moro! Kuinka monta 100 000 kertaa sä oot nähnyt tän elokuvan valmiina? Liian monta kertaa. Mä aina yllätyn siitä, että sijoitella poikkeuksena leffa, kiva kysymys, kiitos tästä, koska mä oon nähnyt niin monta kertaa, että se menee semmoisessa vaiheessa, että jossain vaiheessa se rupeaa niinku oikein inhoa sitä. Ja sitten tietysti loppupäässä, sit kun se alkaa se elokuva saada just miksausvaiheessa, missä kaikki alkaa osaset niinku loksalle paikalle, niin se alkaa yhtäkkiä taas niinku viettää ja sitten alkaa nähdä sen lopputuloksen. Mutta nyt ei ole tarvinnut mennä katsomaan. Mä en yleensä katso edes missään kutsuvieras ensi koossa eikä missään. Mä menen suoraan sitten niinku juhlikavereiden kanssa. Mä en jaksa sitä niinku enää siellä sitä. Niinku, että jotenkin se on mun homma on vähän niinku ohi. Tuo remontointihan on monille suomalaisille sellainen aika vähän liiankin läheinen aihe, niin kuin tässä todetaan, että onnea matkaa vaan, jos lähtee remonttia tekemään. Niin missä tämä alkuperäinen idea tuli tällaiseen? No se on silloin, että siinä on hauska tarina liittyen, menee vähän pari vuotta taaksepäin tuonne South by Southwest-festareille päästiin mun semmoisen kauhuleukuvan Bodomin kanssa. Joo. Ja me oltiin siellä niin kuin, sitten Airbnbissä semmoisten norjalaisten tuottajien kanssa. Ja me vähän kyseltiin, että siinä istuttiin iltaa ja kyseltiin, että mitä ne tekee. Ja ne sanoi, että ne on ajatellut tehdä tämmöisen oman remakeinsä semmoisesta vuoden 72 komediaklassikosta nimeltä Norske Pykkeklosser. Ja kertoo remppaamisesta. Ja me oltiin heti tietysti sit mun tuottaja ja käsikirjoittajakumppanin kanssa, että Aleksin kanssa, että no hei, että toihan on se rahareikä. Ja tietysti me 20-luvulla nähneet, niin muistetaan, että oltiin silleen fiiliksissä siitä. Mm. Ja että remppa on hyvä aihe. Ja sanottiin, että hei, että jos jotain sille projektille tapahtuu tai tulee optiomahdollisuus, niin meitä voisi kiinnostaa lukea ja siitä mahdollisesti optioida se. Ja sitten 2018 me oikeastaan Cannesissa sitten vähän niin kuin julkaistiin, että me ostettiin se optio ja siitä saakka me on niin kuin sitä sitten tälleen julkisemmin painettu. Sitten tuli Sami mukaan ja Kiti ja nyt ollaan tässä. Sami vietti siinä, ei paljon sitä enempää, mutta aika monta mielenkiintoista roolia. Miten tämä castingi onnistui? Tuliko sinulle heti silloin jo hankintavaiheessa selväksi, että kyllä jo Hedberg? Joo, siis Hedberg tuli aika nopeasti just sen takia, että siis täytyy sanoa, että se alkuperäinen norjalainen elokuva perustui pitkälti siihen, että oli just niin kuin yksi näyttelijä, joka näytteli ihan valtavan määrän rooleja. Me haluttiin tehdä se sama, mutta tietyllä lailla jotenkin tuntui, että tässä leffassa sitä tarinaa on aika paljon enemmänkin kuin vaan se, että tuntuisi, että se olisi aika sketsiviihdettä, jos se olisi pelkästään, että aina niin kuin tuodaan aina se uusi hahmokohtauksia. Jotenkin tuntui tärkeältä, että kirjoitetaan tämä Samille ja Kitille ja tehdään tästä niin kuin semmoinen leffa, joka oikeasti kertoo niistä asioista. Miten tuommoisessa pitkässä parisuhteessa, kun ruvetaan remppaamaan, niin mitä sille parisuhteelle kuuluu ja mitä kaikkea niin kuin niihin vaiheisiin tulee. Tämä on todella semmoinen lautaa naamaan komedia, että mä itse halusin vaan jotenkin tehdä kunnia niille komedioille, joita mä oon niin kuin 80-luvulla vuokrattu ja katsottu ja kelattu ja katsottu ja mitä mun perheteatterissa on pyörinyt. Että kyllä tässä silleen niin kuin musta enemmän tää on ollut semmoista slapstick-huumoria, jossa niin kuin pidetään hauskaa ja toivotaan, että ihmiset viihtyy. Mm. Kuinka paljon matkan varrella tuli näitä ideoita, että ai niin, tääkin moka voi tehdä, tämänkin moka voi tehdä? Joo, kyllä. Siis voi kuulla, sit kun tuo leffan tekokin on aika näillä meidän pienillä rahoilla, niin se on myöskin aika sellaista semmoista, niin kuin voisi käyttää sitä remontoja muottoa, että kun tekee itse saa semmoisen kuin tulee. Mm. Eli kyllä siinä aika paljon sävellettiinkin. Samalla myöskin, niin kuin sä olet leffan nähnyt, niin siitä me tehtiin myöskin tosi isoja stunteja, mitä mä en ole koskaan aikaisemmin tehnyt. Ja sellaisia isoja niin kuin kokonaisuuksia, joissa piti jokaisen palasen loksahdella paikalleen, joka ei välttämättä sitten ihan rempassa tee. Mutta kyllä kuvauksessa mä tykkään itse ohjeena siitä, että sana on vapaa ja kellään, niin kun, että jos olikin hyvä idea, niin sitten lähdetään toteuttaa. Ja täällä on muutamia semmoisia montaasijaksoja, missä oli just kiva niin kun kerätä ihmisiltä niitä tietysti mielellään etukäteen eikä kuvausten alla, niin. että miten tää, niin kun, mites, niin kun juttuja on sattunut. Ja nämä oli ihan semmoisia klassisia just, että kun aloitetaan keittiön tekeminen laatottamisella ja sitten huomataan, että keittiö ei enää sovikkaa siihen ja menee sementit ja muut puurot ja vellit sekaisin. Näitähän on paljon näitä storeja. Mä törmäsin itse asiassa tuommoiseen Facebook-ryhmään, joka mun arvotti kovasti, joka oli just sieltä, jengi on kerännyt niitä. Että sieltä saisi tehtyä niinku vaikka kokonaisen leffojen sarjan, että mitä kaikki ihmisille on sattunut. Kyllä, kyllä. Kuinka paljon meni impron puolelle? Hedberg varmaan pystyy vetämään aika lonkalta näitä läppiä tuossa. Niin kyllä, siis se täytyy sanoa, että Samissa yllätty se, että miten tarkkaan hän valmistautui. Hän on tässä nyt tietysti, täytyy muistaa, että hän on tehnyt Konttoria ja muita sarjoja, jossa tietyllä lailla semmoinen niin kuin, tosi, niin kuin, näin, inhoan tätä sanaa metodilla mennä, mutta täytyy, niin kuin, täytyy huolella valmistautua, ettei voi vaan niin kuin, tulla kamera eteen. Ja Sami oli tehnyt tosi paljon töitä ja musta oli
semmoinen asia, mikä toivottavasti myöskin välittyy elokuvan katsojille. Ne huomaa sen Samin monipuolisuuden näyttelijänä. Ja sama myöskin Kitistä, että Kitille tämä on iso, niin kuin, eka iso päärooli niin kuin leffassa. Ja sehän hyvin kantaa tätä leffaa. Että oli musta jotenkin sen takia hirveän kiva projekti myöskin. Tämä oli semmoinen pariskuntaleffa, jossa niin kuin molemmat pääsee niin kuin näyttää sitä omaa osaamisaluettaan. Ja että joo, et kyllä, mutta kyllä Samin kanssa tota, ja Kitin kanssa tietysti päivätä meni pitkään, että me naurettiin. Et välillä mulle tuntui, että onko tässä hassu, että joku tästä vielä palkkaakin maksaa. Saa nähdä maksaa, kun toivottavasti menee katsoa. Niin, niin. Joo, Kitihan toimi todella hyvin myöskin tässä ja vähän muutakin kuin pelkkää sitä nauramista ja tällaista niin kuin hauskanpitoa ja kommelluksia. Miten sitten käytännössä, kun kamerat sammuu ja vähän ne kulissien takaa, niin tuolla jengillä voisi kuvitella, niin kuin sanoitkin jo tuossa vähän vinkkasit, että hauskaa oli, niin illanvietot oli varmaan aika railakkaita vai? No, jos vertaa luokkakokouksiin, niin kuin jos sitä haet, niin tota, no ei niin oikeastaan, kyllähän niin kuoksi aikana niin kovasti se keskittyminen kuitenkin menee siihen leffan tekoon, mutta sanotaanko tällä, että päivät on railakkaita siinä mielessä, että mä uskon siihen, että se, että täytyy olla semmoinen hyvä fiilis tehdessä, että sitä kautta ne hauskimmat jutut syntyy, ja sitten kun sulla on vähän semmoinen olo, että sana on vapaa, niin tota, niin myöskin tulee siis semmoinen ilmapiiri, että ohjaajana mä ajattelin, että se on aika tärkeä asia luoda sellainen hauska ilmapiiri, mutta kyllä siis mulla on tosi paljon lämpimmin muistoja ja tietysti niin myöskin mä tiedän, että on paljon asioita, jotka sitten on raskaita ja heveä, että sitä ei myöskään sitä elokuvan teostaan ihan tiedetä, että miten kovat paineet on esimerkiksi, miten kova aikataulu ennen kaikkea sitä kautta, että sitten, mutta ne on jotenkin semmoisia, että ne vähän niin kuin unohtuu, että sitten sitä huomaa, että nytkin mä niin kuin kutsuversen sillas viime viikolla, niin sitten kun sai tavata niin kuin omaa ryhmää taas pitkästä aikaa, niin jotenkin sitä vaan muistaa vaan niitä hyviä juttuja, että se raskaus vähän niin kuin remontteihinkin, niin se tuotannon raskaus, niin se vähän niin kuin tulee automaattisesti, sille ei voi mitään, mutta sitten on ne hienot hauskat hetket, sellaiset kepeydet ja semmoiset vitsit, joita jankataan jossain, niin, jotka tota, yllättää ja ne on tosi ihania sitten semmoisia. Leffa tosiaan elokuvateatterin saman näinä päivinä, mutta kerro tähän loppuun vielä, että onko tuosta remppatalosta enää mitään jäljellä? No, remppatalolla itse asiassa kuuluu ihan hyvä, että se tämä Päikemän isän manoriksi, ne sitä kutsuu siellä Viljandissa, niin sehän on hyvin kaunis ulkoa ja tota, sisältä se on ihan kauhea, että mehän jouduttiin edelleenkin se on ihan, että me itse asiassa me tässä on tämmöisen elokuvataajan paljastaa, että mehän kuvattiin sisätilat sitten muualla ja just näistä syistä, että sinne sisälle ei oikein uskaltanut mennä. Ja tota, mutta siis jotenkin tuntuu, että on hirveän tärkeä, että tämmöisessä elokuvassa, joka lyö niin paljon yli, on tämmöistä crazy komediaa, niin jotenkin se perintötalokaa ei voi olla ihan tavallinen. Että mä pelkään, että jotenkin mä ajattelin, että jos olisi ollut liian tuollainen rintamamieskoti, niin ehkä kaikille tuli vähän liian perestään liikaa niitä oikeita muistoja niiden korjaamisesta. Että tämmöistä hupsutteluhätää. Hienoa. Kiitos haastattelusta. Kiitos paljon.